Moi! Mä oon Anna Ramsson-Buulta ja tänään me ollaan Maunulan Suursuon alueella. Mulla on ilo ja kunnia esitellä teille yksi ensimmäisiä valmistumisensa jälkeen vapautuvia omakotitaloja. Tervetuloa tutustumaan. Tää alue on ihan täydellinen siitä, että tää on niin lähellä kaikkia palveluita ja liikenneyhteyksiä, että sä pärjäät täällä oikeastaan ilman autoa. Siitä huolimatta tää on varsinainen rauhallinen lintukoto, josta metsäiset lenkkipolut lähtee suoraan omasta pihasta. Tää talo on toteutettu A-energialuokkaan, lämmönlähteenä toimii maalämpö, tää ihana varaava takka ja katolla on vielä aurinkokeräin. Toisin sanoen asumiskustannukset on todella maltilliset. Tämä talo on täydellinen isommallekin lapsiperheelle. Täällä on 5 makuuhuonetta, 2 kylpyhuonetta ja sen lisäksi piharakennus toimii omana yksiönään. Erikoisuutena tässä talossa on lisäksi puusauna. Tämän talon viimeistelee tää suojassa vehreä piha, josta löytyy niin tekonurmikenttä kuin useat marjapensaat ja hedelmäpuutkin. Tämmöiset talot pitää ehdottomasti nähdä aina paikan päällä, eli varaathan aikasi näyttöön. Kiitos kun katsoit.